Let's go. We got that Coca-Cola bottle, shake. Morjesta, meikäläisten nimi on Jonttu Vlogs ja tervetuloa uuteen videoon. Pari Dagger video on, että miksi pidä aina pääkanavalla kesälomaan, miksi muilla kanavilla. No, mennä video pari. Se on syynä sitten, kun mä aina olen aktiivinen tällä kanavalla. Aina vuoden loppuun asti, niin. Sitten mä haluan pitää välin taukoa tällä Jonttuvlogsilla. Taukoa, kun mä en oikein jaksa päivittää tätä niinku ahkerasti vuoden loppuun asti tai jotain, niin ehkä siksi. Ja sitten kun syyskuu alkaa, niin mä pidän sabattilomaa. Niin sen takia on vähän sama juttu kuin tämä, kun nyt kun mä olen ahkeroinut melkein kesäkuun loppuun saakka, niin ahkeroinut niin pirusti, niin sit kun toi kesäloma loppu, niin taas alta videot ahkerasti tulemaan. Videot alkaa tulemaan sitten taas aina syyskuuhun saakka ja sitten loppuu tai niin. Loppuu aina hetkeksi tämä kanava hiljenee. Tämä kanava hetkeksi hiljenee aina siihen marraskuun 31. päivä. Mutta miksi mä pidän aina kesälomaa? No, se on tullut perinneeksi. Koska mä olen näitä alla jo 4. kerta jo, tai 5. En ole laskenut, mä epäilen, 4. Niin, miksi just tällä kanavalla? Miksi muilla siinä pidän? No, mä haluan muita kanavia kasvattaa välillä, kun en mä halua pelkästään tätä kasvattaa, vaan mä haluan muitakin kanavia kasvattaa. Rauhassa ja mulla on 14 päivää aikaa kasvattaa aina Jonttun raakavideot. En mä tiedä Joonas laulaa, kun mä olen niin epäaktiivinen sillä kanavalla, koska mun täytyy harjoitella niitä biisejä ja sit toi vähän hankala kasvattaa, kun täytyy harjoitella biisien sanat ja sitten vasta tehdä lauluvideo, niin siinä saattaa mennä jopa muutama kuukausi tai viikko ja tai jotain muuta vastaavaa. Saattaa jopa mennä vuosi. Niin. Sanotaan, että Joonas laulaa on epäaktiivinen ja kitarakanava on kans epäaktiivinen. Mä en tiedä, miksi ne kaksi on epäaktiivisen, miksi mä niitä kasvata. Mutta Jonttu Plays, Jonttu Vlogs ja Jonttu Raaka-videot on ne, mitä mä tykkään nehdä. Mut nyt mä olen jäänyt taas vähän niinku mä olen vissiin 1 kuukausi sitten julkaissut viimeksi Raaka-kanavalle. Mutta mä vaan haluan pitää kesälomaa aina Jonttuvlogsilla. Aina joka kesä, koska kyllähän kesälomaa kuuluu pitää. Aina itäpääkanavalla on se perinne, että mä haluan pitää kesälomaa. Paitsi sit muilla kanavilla en. Koska syynä on se, että
minä en pelaa jo päivän ja mä haluan välin striimata pelikanavalle, niin sit kun mulla ei ole mitään toista pelikanavaa, niin mä en siksi pidä mitään kesätaukoa. En mä vitsi tykkää striimata. En tiedä miksi, mutta en vaan tykkää vitsi striimata, mutta en mä tiedä miksi mä haluan pitää kesälomaa. Mulla ei ollut kertaakaan silleen, että mä en olisi pitänyt kesälomaa. Mä vaan tykkään mitä, koska kesäloma kuuluu kesäiseen ja siksi niitä pidetään. Mutta joo, tää viimeinen video ehkä on tässä. En tiedä, onks tää viimeinen video. Onks tää viis video jo. No se näkee sitten, kun mistä julkaisuun. Mutta joo, se on moi.